vasemmat, oikeat. Lyö, se lataa, ei! Eiks tää lasketa? Tää näyttää joltain muulta kuin selkään se selässä. Mä oon silleen, että nyt ollaan tultu Vaasaan. Ja sit, joo. No okei. Okay. Tää on se käsimerkki. Okei. Okay. Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, joka on tehty kaupallisessa yhteistyössä Vaasan yliopiston kanssa. Vitsi, mä oon tänään liekeissä! Kello näyttää 10.30 ja saavuttiin juuri Vaasaan. Hyvää! Sä olit hereillä säkin. Noniin. Matkattiin tänne junalla, siinä samalla tuli tehty monta tuntia töitä, niin on jotenkin tosi produktiivinen fiilis, niin kuin varmaan välittyy. Ja ehkä tuli vähän juotu myös kahvia, ihan pikkasen. Tänään ja huomenna mä tuun pyörimään täällä Vaasassa. Come on! No pitääkö se koko ajan näyttää? Okei, okay, sorry. Pitää olla aina valmis. Sorry, okei. Okay. Me käydään tutustumassa Vaasan yliopistoon Roposen kanssa. Onko tää se autenttinen kohtaaminen tässä asemalla? Joo. Moi. Mistä sä tulit tänne? Mä tulin junalla. Me tultiin samaan junalla. Ja itse asiassa musta tuntuu, että mä en ois kertonut siitä, että aikanaan kun mä hain yliopistoon, mä hain Tampereelle, Turkuun ja Vaasaan. En päässyt mihinkään niistä, ei pisteet riittänyt, mutta jos olisin päässyt, niin se voisi olla mahdollista, että mä olisin tällä hetkellä vaasalainen. Tai asun... En mä näytänyt peukkuun, no. Nyt mä näytin. Okei. Sorry. Eli siis tää video on 24 tuntia vaasalaisena. Challenge! Me käytiin Roposen kanssa nopeasti puuteroimassa nenät hotellilla, jonka jälkeen matkattiin Vaasan yliopistolle, jossa meille annettiin opiskelijalle ominainen vaatetus. Me lähdetään nyt Roposen kanssa vaihtaa vähän vaatteita. Haava oli tuolla toisessa päässä. Tuuks mä mukaan? Ei, pysy siellä. Okei. Okay. Sori. Nyt on haalarit päällä. Mulla on ehkä vähän tämmöset shortsimallit, mutta tuo mun pohkeet esiin. Nyt tultiin opiskelukamujen kanssa syömään. Opiskelija safkaa. Paljon sitä maksoi? 260. Ei maksettu mitään oikeesti. Roposella joku syödään vaan vihreätä ruokaa. 24 tuntia haaste käynnissä vai mikä tää on? Sovitaan niin. Kattokaa nyt tota. Ei, älä tuomitse. En mä voinut saada 2 euroa enempää. Mä en tiedä mistä sä oot nää varastanut, mutta mun budjetti oli 2 euroa. Salaattipöydän jälkeen tuli vielä ruokaa. Vuoden positiivisin vaasalainen! On toi kyllä kiva, että opiskelijana on niin halpaa syödä, että sit pystyy keskittyä siihen ruokailuun, eikö siis opiskeluun. Eikä siihen, että pitää mennä vaikka töihin sen takia, että pystyy maksaa sen 10 euron lounasravintola, mitä mä yrittäjänä syön. Näkyy. Sitten mennään opiskelemaan. Mitä sä naurat mulle? Häh? Ei mitään. Ei mitään, okei. Okay. Kiva yrittäjän vatsa. Koulualueella käppäillessä tuli pikkasen jekutettu olo, nimittäin me oltiin Roposen kanssa ainoat, kelle oli haalarit päällä. Me tultiin nyt tämmöiseen rakennukseen, missä on robotteja. Mä en tiedä, miksi mä puhun tälleen vähän hiljempaa. Kyllä täällä saa puhua ihan normaalisti. Räikkönen siellä. Siellä se on. Mennä lähemmäs. Tässä mä kuiskin edelleen. Tää tarvii kuiskia. Sä et tiedäkään, kuinka paljon mä pelkään, että tää menee rikki, kun mä kosken siihen. Tää näyttää vähän siltä, että se on nähnyt jotain, mitä se ei halunnut nähdä. Synkkä menneisyys. Osaiskohan tuo kirjoittaa nimmareita mun puolesta? Oi! Tekniikka. Laitos. Kia. Teknologia. Kukaan mitä? Mä en tiedä, varoittaako tää kyltti tästä huoneesta vai musta. Kato, niin sieltä se tulee. Sieltä se tulee. Se ei voi mitään. Se ei voi... Oi, oi. Mitäs tänään räjäytettäisiin? En tiedä. Seuraavaksi siirryimme ensimmäiselle luennolle akateemisesti 15 minuuttia myöhässä. Eli siis nyt me ollaan millä kurssilla? Me ollaan semmoisella kuin Human Computer Interaction. Tässä nyt meillä on tämmöinen tehtävä käynnissä, missä meidän pitää parantaa jonkun sivuston käyttöliittymää, eli miten me käytetään sitä sivustoa.
ja me otettiin sivustoksi YouTube, että miten sitä voisi parantaa. Mulla on muutama idea. Mulle tuli ensimmäisenä mieleen, että sen sijaan, että kun avaa YouTube, niin se näyttäisi täältä, niin siihen tulisi keskellä tämmönen iso punainen näppäin, mikä auttaisi katsojaa sitten löytämään hyviä kanavia. Ja jos sit käyttäjä ei ole tilannut mun kanavaa minuutin sisällä, niin tulee tämmönen ilmoitusboksi. Tilasitko jo? Kyllä. Tilaan nyt. Mut oikeesti leikki sikseen. Kyllä tää varmaan olisi tosi tärkeää tietoa jollekin yritykselle, joka tekee vaikka oman nettisivun, että miten muut ihmiset näkee sen sivuston. Seuraavana kohteena meillä oli kauppatieteilijöiden ainejärjestö Warrantin tilat. Rappaa vähän. Klauttista. Heippa Raulaa! Mulla on tässä paikallisia opiskelijoita. Säkin oot opiskelija, etkö ookki? Kyllä. Joo. Mä vaan niinku laitoin sut istumaan tuolla ja kysynyt, että kuka sä oot. Mut hei, kertokaa teidän nimet. Mä oon Anna. Mä oon Emil. Mitä te oikein opiskelette? Mä opiskelen kauppiksessa ja mulla on päällinen rahoitus. Hei, kato mullakin on. Ja mä opiskelen kans kauppiksessa ja mä oon tietojärjestelmätieteen puolella. Toivottavasti. Sä oot täällä edustamassa Warrantti-ainejärjestöä. Mitä se oikein meinaa? Warrantti on Vaasassa meidän kauppatieteiden ainejärjestö. Periaatteessa päätarkoitus on se, että me valvotaan niin kuin kauppatieteilijöiden etua. Lisäksi sitten se, miten se näkyy paljon meidän jäsenillä, on se, että me järjestetään tapahtumia. Bileitä ja harrastuksia ja kaikenlaista toimintaa. Että itse kun miettii, että jos mä olisin tullut tänne joskus opiskelemaan, kun mä aikanaan hain tänne enkä päässyt, niin olisi varmaan ollut aika sille hurjaa, kun ei tunne ketään täältä, paitsi mun mummi asuu täällä, niin en mä ehkä sen kanssa täällä koulu hirveästi hengannut. Varmaan tämmöinen järjestö olisi ollut tosi hyvä tapa sitten päästä tutustumaan paikalliseen meininkiin ja silleen. Joo, on siis just niissä tapahtumissa käyminen ja sitten myös niin kuin monet tutustuu kavereihin ja löytää kaverinsa kaiken niin kuin sen toiminnan ympäriltä. Itsekin kun on tässä hallituksessa, niin monet kaverit on sitä kautta tullut ja sitten niin kuin meillä on jaostoja ja kaikkia kerhoja ja kaikkia, missä sitten pääsee niin kuin tekemään ja tutustumaan. Niin. Mitäs kaikkea täällä pystyy opiskella sitten? Joo, eli tosiaan mä itse hain tuohon linjalle tuotantotalouden ja tietojärjestelmätieteen linjalle, missä tulee sitten KTM-tutkinto itse kauppatieteiden puolelta. Sieltä löytyy rahoitusta, laskentatoimea ja johtamista. Markkinointi. Kansainvälinen liiketoiminta, taloustiede ja talousoikeus vielä. Mistä päin te olette? Mä oon Etelä-Espoosta itse. Mä oon myös Espoosta. Tää on Espoon kauppis. Tää on melkein naapureita. Matkamme jatkui meille tubettajille hyvin vieraaseen paikkaan, nimittäin kirjastoon, jossa oli harvinaisen rentouttavat ja kauniit maisemat. Tuomas, pitäisikö sun tulla tänne vähän opiskelemaan? Digivideokouluun. Tossa minä ja sinä katsotaan meidän videoita ja nauretaan yhdessä. Toi on kyllä sama kamera, mikä meilläkin. Aa joo, mä teki sen. Star Warsin tolla kanssa. Mulle kerrottiin, että jos haluaa tulla oikeaksi vaasalaiseksi, pitää kiivetä kentaurin selkään. Mä ajattelin, että se oli joku kuvainnollinen sanonta, mutta täällä onkin tommonen kentauri. Nyt tehdään videolle pikkukuva. Aika liukas. Miten tää selkään pääsee? No pääsee ne. Eiks tää lasketa? Tää näyttää joltain muulta kuin selkään pelaa. Onko se selässä? 10 vuotta telinen voimistelua. Se oli siinä. Hei! Mä oon täällä päällä. Vauhtia! Onks tää oikeesti videon pikkukuva? En tiiä. Otat sä kopiin, jos mä hyppään? En mä pysty, mulla on tää kamera. Aa, niin, sinun, joo, kamera joo. Kaikilla muillakin on vissiin hommaa. Kaikilla muillakin on kamera. Yes, joo. Ymmärrän. Oot mun jalka lähellä maata. Joo joo, 50 senttiä alaspäin vielä. Siinä, tuli. Hyvä. Oho! Molemmat selvittiin ehjänä. Ja rankan koulupäivän jälkeen oli aika lähteä tutustumaan Vaasan ytimeen. Hyvät katsojat, nyt lähtee käyntiin Vaasa Sightseeing -kiertue. Tässä meillä ensimmäisenä on Topeliuksen patsas. Tiedätkö muuten, mikä on Topeliuksen etunimi? Joo, tiedätkö sä? Minkki alkaa Zetalla.
Hän oli Tsamppa. Saimme sut nauramaan. Tuossa minun takana näkyy Vaasan kaupungin talo, jossa käy kaikki paikalliset bossit, kuten vaikka... Ai noin, noin menee sinne. Tai sinne voi mennä ihan kuka tahansa, että on mikään johtaja. Pitkän opiskelupäivän jälkeen palkinnoksi tämmönen purilaisateria. Onko sulle taas tulossa jotain vihreätä? Ei mulle tuu mitään. Niin reitti me erkanivat ystäväni Roposen kanssa, koska oli iltaurheilun aika. Nyt illan hämärryttyä tulin tänne läheiselle futishallille pelaamaan opiskelijafrendien kanssa. Niin kuin tuossa aikaisemmin kerrottiin, niin täällä löytyy kaikenlaisia urheiluporukoita. Ja mä valkkasin jalkapallon totta kai. Kaikki näyttää olevan aika surkeita, etenköhän me voit 100-0 yksin. Ja peli lähtee käyntiin, pallo pelataan pitkänä vihreän joukkueen hujopille ja hän jatkaa tyylikkäästi pallon eteenpäin. Taas vihreän joukkueen tähtipelaaja on pahan teossa. Oi, nyt kävi joku virhe, varmasti kenkien vika. Ja riistu samantien putkeen, harhautus ja levitys laitaan. No joo, siinä oli oikeastaan mun tähtihetket. Tämän jälkeen mun loppukunto ja Tuomas lähti takaisin hotellille. En ois kyllä itse arvannut, että koulussa voisi päästä tekemään asioita, kuten satelliitin lähettämisen avaruuteen. Me tultiin tutustumaan avaruustalouteen liittyvään projektiin, jossa olisi tarkoitus lähettää 2022 tämmönen Cube. Oliko se Cube? Cube Satellite. Onko tässä aurinkopaneeleita? Kyllä. Tässä on aurinkopaneeleita. Ei ole varmaan näitä mittanauhoja siinä sitten kiinni. Itse asiassa on. Oikeasti? Tämän piti olla vitsi, mutta tämä olikin totta. Niin, ja sitten kun saadaan kaikenlaista informaatiota, käytiin just tutustumassa tuolla katolla, että mitä kaikkea sieltä avaruudesta oikein tulee. Oli kyllä erittäin mielenkiintoista, että sieltä tulee jotain niinku ääntä, ja sitten se decodataan se ääni, että siitä saadaan informaatiota. Meneekö ihan pieleen? No niin, jes. Kato. Kyllä mä opin täällä jotain uutta. Täällä meidän yliopistolla on käynnissä Vaasa Game Days-tapahtuma. Tänne on raahattu kaikkialta tämmösiä arcade-masinoita, pinballeja, erilaisia konsoleita ja simulaattoreita. Aika siistii. Ihan ilmoitteeksi saa tulla kavereiden kanssa pelaamaan luentojen välissä tänne näin kaikkiin näitä pelejä. Ja paikan päällä on myös hirveästi yrityksiä, jotka voi sitten palkata näitä opiskelijoita, että työllisyydenkin puolesta siisti tapahtuma. Mä kokeilen tämmöstä peliä nimeltä Heavyweight Champion, niin kuin näette. Ketäs vastaan mä oikein oon? Level 1, otetaan level 2. Joo, nää on ihan limaset nää. Nää on ihan tahmeet. Voikohan tää mennä rikki? Toivottavasti ei. Let's go! Mitä voi vastustaja tehdä, kun hyökkää tälleen? Kaveri saa kyllä aika tunti turpaa. Vasemmat oikeat. Lyö, se lataa. Ei! Enkä mä tippunut. Nouse ylös. No niin. Pum. Onko tää vähän huijaamista? Aihan loppu. No niin, nyt ei voi enää nousta. Nyt ei niinku. Ja sieltä. Voittaa. Kuka tahansa tubettaja, jos haluu haastaa mut, niin laittakaa viestiin. Jaha, okei, sä haluut vai? Ei, kun mä tulin eri bussilla. Sä tulit eri bussilla, no niin, yes. Hyvät naiset ja herrat, nyt on sen aika, että palataan takaisin kotiin. Eli siis 24 tunnin vaasalais-challenge on päättynyt. Selvittiin molemmat tästä. Hurjaa oli. Oli kyllä tosi hauskaa ja kiinnostavaa. Etenkin oli siisti nähdä, että kuinka käytännönläheistä toi opiskelu oikein oli. Oli satelliitin lähetysprojektia, oli robotteja, oli kaiken näköistä. Ja meitsillä oli matematiikkaa. Ja sulla oli matematiikkaa. Käykää katsoa Roposen kanavalta se video, miten hän pärjäsi integroinnin ja derivaatan kanssa. Onks tää niinku integroitu video nytte? Kato, on se jotain oppinut. Ei kai meillä muuta. Linkki löytyy alapuolelta, jos kiinnostuit Vaasasta, Vaasan yliopistosta. Lähetäänkö kotiin? Mennäänkö samalla junalla? Tällä kertaa mennään samalla junalla. Samalla junalla. Mennään samalla junalla.
Okei katsojat, eiköhän tämä video ala ole tässä näin. Siinä oli parhaat palat mun Tuomaksen ja Roposen Vaasan seikkailusta. Toivottavasti tykkäsitte. Kiitoksia Vaasan yliopistolle yhteistyöstä. Käykää tsekkaamassa heidän sivut, täältä löytyy kaiken näköistä. Löytyy lisätietoa kandiohjelmista ja maisteriohjelmista. Löytyy myös YouTube-kanava yliopistolla. Hakija nopasta ja valmistuneiden tarinoita. Joo, alla löytyy linkki. Klikatkaa sitä ja käykää katsoa, että mitä siellä oikein löytyy. Ei mulla muuta. Painakaa tykkäystä, jos tykkäsitte videosta. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on